Hei, hyvät aamarin lukijat! Eilen, ei mitään eilen, vaan siis äsken kuulin, että meillä ei ollut ääniä tässä Mikaelin kanssa, joten yritetään nyt paremmalla setillä. Harmi, meillä oli tosi hyvä keskustelu. Meillä on... Mä veikkaan, että tästä ei tule yhtä hyvää kuin tuosta äskeisestä, mutta ei se haittaa. Katsotaan. Ihan nopeasti käyn läpi, mitä aamarissa muuta. Sen jälkeen keskustellaan Mikaelin kanssa, nimittäin eilen Ericsson. Nokian verivihollinen julkaisi uuden strategian, joka ei Mikaelia vakuuttanut. Puhutaan siitä yksityiskohtaisesti kohta. Ihan ensin annetaan hetken yleisön palautua tämän äskeisen äänipettymyksen jälkeen ja puhutaan, mitä muut aamarissa on. Ihan ensiksi mä kuitenkin mainitsen, että tosiaan maanantaina kävi ilmi meidän uusi seniorianalyytikko Eki möläytti meidän introvideossa, että tämä toimistokahvi on pahaa ja siitä asti täällä on käyty tiukkaa debattia siitä, että onko tosiaan näin tämä meidän ugandalainen, mutta Rovaniemellä pahdettu kahvi ihan kelvotonta. Toimistolla ihmiset ovat irvistelleet, että keisarilla ei olekaan vaatteita. Tämä on hyvä, kun tulee uusia työntekijöitä, niin tulee vähän uutta näkökulmaa tähän päivittäiseen toimintaan. Anyway, se ei ole kovin relevanttia sinänsä Aamarin kannalta. Aamarissa on mukana tänään muun muassa Telia, joka laski liikkeelle hybridilainaa. Sen lisäksi on Nokian renkaat, Sanoma, vähän jatkaen eilistä Alma-median teemaa, median mainonta edelleen kovassa laskussa, printtimainonta siis, ja se vaikuttaa tietysti negatiivisesti myös Sanoma-ennusteisiin. Sen lisäksi meillä on tosi hyvä keissi. Analyytikko Jesse Kiinnunen kirjoitti kiinteistöyhtiöistä. Miksi suomalaiset kiinteistöyhtiöt tuottaa heikommin kuin ruotsalaiset? Pääsyynä hän mainitsee, että ainakin teoriassa suomalaisten kiinteistöyhtiöiden osingot ei ole noussut käytännössä 10 vuoteen merkittävästi, paitsi Bondalla. Tämä selittää pääosin tuottoerot, vaikka ruotsalaisten yhtiöiden osinkotuotot on nyt matalemmat, mutta nousee koko ajan, mikä pidemmässä suhteessa on paljon ratkaisevampaa sijoittajan kannalta kuin se, että saat nyt hyvää osinkotuottoa, mutta se pysyy aina vakiona. Sitten sun tuotot on oikeastaan aina sitä samaa tästä tappiin asti. Mut mennään Mikael nyt siihen oikeasti itse asiaan, niin Ericssonin strategia eilen, pääkohdat. Joo, se ei tosiaan vakuuttanut markkinoita, kurssihan pikkasen eilen niias. Strategiasta puuttui ehkä vähän konkretia. Konkretia sanotaan, että tuplataan kannattavuus, mutta ei oikein kerrottu, että millä toimenpiteillä, muuta kuin että kulusäästöjä kiihdytetään, se nyt on sinänsä niin kuin normaali lainalaisuus. Sitten sanottiin, että se strategia ei oikein tarjonnut vastauksia siihen, että kun markkina on heikko ja Ericssonin markkinaosuus puhattaa, niin millä toimenpiteillä näihin tullaan vastaamaan. Ja sen lisäksi yhtiö teki isoja alaskirjauksia muutamista asiakassopimuksista. Se on viime aikoina hävinnyt isoja diilejä Huaweille, ZTElle, Nokialle ja nämä niin kuin herätti sit vähän huolia sijoittajissa ja se ei oikein vakuuttanut markkinoita. Mutta toki tämä on vasta niinku uuden strategian launchaus ja viestintä, sitten se miten se konkreettisesti pannaan toimeen ja miten siinä onnistutaan, sehän on vasta sitten ratkaisevaa, mutta näin niinku alkufiilis oli aika pettynyt markkinoilla. Eli tuulen pauketta ilman substanssia. Miten kuinka nopeasti tämän uuden strategian pitäisi näkyä käytännön toimissa ja luvuissa? Ensi vuoteen jo maalailtiin kannattavuusparannusta. Se mitä mä pistin tuossa huomiolle oli se, että Ericsson tekee itse asiassa aika paljon samoja toimenpiteitä nyt, mitä Nokia teki jo monia vuosia sitten ennen alkatelluun sen ruotsalaiset hittää perässä. No joo, näin voisi sanoa. Mä sanoin, että Ericsson on ehkä jopa 2-3 vuotta Nokiaa jäljessä. Eli nyt Ericsson fokusoituu mobile broadbandiin, sama minkä Nokia teki jo kauan aikaa sitten. Nyt Ericsson alkaa oikeasti trimmaamaan kulurakennettaan kilpailukykyisempään kuntoon. Sama minkä Nokia on jo niin kuin hyvin tehnyt ja todistanut ja onnistunut siinä. Ja sitten Ericsson divestoi näitä ydinliiketoimintaan kuuluvia liiketoimintoja, jotka oli itse asiassa edellisen strategian kasvun keskiössä. Sinänsä ironista. Niitä divestoidaan, sama mitä Nokia teki aiemmin ja se missä Nokia on edellä, paitsi että se on toteuttanut nämä toimenpiteet, nyt on tehty Alcatel Lucent yrityskauppa, minkä takia Nokialla on itse asiassa tuoteportfolio, joka markkinatrendeihin vastaa paljon paremmin kuin Ericssonin tuoteportfolio, joka on paljon kapeampi keskittyen sinne niin kuin mobile broadbandiin, missä markkina on vielä tällä hetkellä paljon heikompi. Onko tämä Nokian kannalta hyvä asia, että kilpailijalla tuntuu olevan strategia tällä hetkellä? Ei nyt ehkä hukassa, kun on uusi launchattu, mutta tosiaan vähän epäselvän tuntunut. Ja samaa kaikki sanoo, että Ericsson on kriisiyhtiö. On, totta kai siitä pääsee kilpailijat hyötymään.
sinänsä se on Nokialle hyvä, mutta kyllä suurin hyötyjä on historiassa ollut ja tulee tulevaisuudessakin todennäköisesti olemaan Huawei. Joo. Mutta totta kai se tota, niin kuin auttaa Nokia. Nokialla on selkeä strateginen suunta, se on jo laittanut sen kulurakenteen kuntoon ja tota, näin niin paljon selkeämpi. Nokia houkuttelevampi sijoituskohde jälleen tämä. On, jos mä omistaisin Ericssonia, niin tai en ostaisi nyt Ericssonia, jos omistaisin, myisin. Jos katsoo tota Ericssonin tulospohjaiset arvostuskertoimet, ne on Nokiaa korkeammat, vaikka yhtiö on selkeästi niin kuin heikoissa. Odottaako markkinat käännettä Ericssonilta, tai hyväksyy vain korkeammat kertoimet, vaikka se on niin kuin kriisiyhtiössä nimetty? Tai sit Nokia on halpa tällä hetkellä. Niin, aivan, että se voi kääntää näinkin päin. Voi sitä näinkin päin ajatella. Nokia on ihan niin kuin suht houkuttelevasti hinnoiteltu tässä kontekstissa. Mutta joo, mielenkiintoinen tuo hinnoittelu. Niitä kurssithan on mennyt itse asiassa aika paljon aika niin kuin käsi kädessä Nokia ja Nokia ja Ericssonin kurssit, vaikka Nokia on sinänsä performoinut operatiivisesti huomattavasti Ericssonia paremmin ja on edullisemmin hinnoiteltu tällä hetkellä. Et kyllä tällä hetkellä niin kuin Suomi hiihtää pari vuotta Ruotsia edellä, mutta valuaation mielessä ruotsalaiset ei ole vielä hyväksyneet tätä niin kuin realiteettia. Sitä ei vielä niin kuin, toivottavasti ei kaaduta maaliviivalla niin kuin kävi hetkittäin. Vielä Huaweista, niin se on ollut aika sellainen mörkö, joka hengittää niskaa, kun se taitaa olla yhtä iso toimija tällä markkinoilla kuin nämä kaksi Ericssonin Nokia yhteensä melkeinpä, niin tarkoittaako tämä myös sitä, että Huawei on oikeastaan Ericssonille isompi murhe kuin Nokialle? Mä sanoisin, että se on molemmille. Ja toki ZTEkin on voittanut markkinaosuuksia, voittanut Ericssonilta diilejä. Mutta joo, on se sekä Nokialle että Ericssonille tietynlainen murhe, Ericssonille isompi, koska Ericsson ei ole selvästikään tällä hetkellä riittävän kilpailukykyinen Huaweita vastaan. Mutta Nokia on. Nokia on todistanut olevansa. Toki niin kuin hyvä puoli on se, että Huawei on ollut tosi aggressiivinen operaattoripuolella tähän mennessä. Nyt itse asiassa Huawei he aikoo tuplata vielä liikevaihtonsa sinne 150 miljardiin, mutta se kasvu Huaweilla tulee enemmän tuolta yrityspuolelta ja kuluttajapuolelta. Operaattoreissa heidän toimitusjohtaja itse asiassa kommentoi, että kasvu tulee olemaan niin kuin jopa alle, jopa niin kuin yksi numeroista. Joo. Eli selkeästi tuolla niin kuin operaattoreita palvelevassa liiketoiminnassa Huawei ei ole enää tulevaisuudessa niin aggressiivinen kuin se on ollut historiassa. Se ehkä helpottaa tätä niin kuin hintakilpailua ja markkinaosuuskilpailua tuolla Nokialle ja Ericssonille. Ja se on ihan luonnollista. Jos sun markkina keskittyy kolmelle toimijalle, niin ei siinä ole mitään järkeä, että niin kuin lähdetään hirveän aggressiiviseen hintakilpailuun. Hinnat poljetaan ja marginaalit sulaa. Siinä ei niin kuin kukaan voita. Et siinä mielessä tämä markkinan konsolidoituminen on ollut hyvä asia. Joo. Tuosta me käytiin Servilles keskustelua pari viikkoa sitten sijoittajien kanssa. Tosiaan Servillessä voi meidän kanssa keskustella näistä. Aina jos murehdittaa, niin siellä pyritään vastaamaan. Käytiin just tämä sama keskustelu, että mihin tämä Huawei kasvu tulee painottumaan, onko se Nokian kuinka iso murhe tulevaisuudessa. Joo. Se on iso historia ollut. Iso murhe ollut historiassa, mutta se on vähän pienempi murhe tulevaisuudessa. Joo. Mutta ei sitä pidä vähätellä sitä kilpailua. Silti uhka. Hyvä. Hei, kiitos Mikael näistä Nokia-kommenteista ja Ericsson-kommenteista. Tähän loppuun vielä mainitsen, että tänään meillä tulee Heikkilä Vileän ensimmäistä kertaa live-lähetyksenä noin kello 5:30 illalla. Tänään on Taalerin yhtiökokous, missä tämä kuvataan, niin silloin kannattaa olla hereillä. Jos ei muuta, niin me toivotetaan oikein keväästä. Taas on aurinkoinen päivä ja pilvetön taivas. Pörssi oikeasti pieneen nousuun. Oikein vihreä päivä siis luvassa. Joo, vihreä kevätpäivä. Cool. Hei kaikille oikein hyvää päivää. Kiitos.